sen, että meillä on yllätysmahdollisuus. Mä uskon silti, että Hollanti saattaa vähän aliarvioida meitä ja se on aina meidän eduksi. Ja Ylen kanavilla siis perjantaina tuo Hollanti-ottelu ensimmäinen niistä ja tiistaina sitten seuraava. Joensuun mailla kukisti Pattion urheilijat miesten superpesiksessä. Joma vei avausjakson helposti lukemin 6-1. Toinen jakso huipentui 4. tasoittavalle, kun Joma nousi 2 juoksun takaa ohi. Juho Toivola pamautti muun muassa Kunnarin ja joensuulaiset voittivat toisen jakson 10-7 ja koko ottelun siis jaksoin 2-0. Emil Ruusuvuori ei pelaa Tenniksen Ranskan pelissä. Nelinpelit siirtyivät toistamiseen päivällä eteenpäin. Arveli Varen hänen yhtiläisparinsa Heli Pättelin on sen sijaan määrä pelata torstaina. Ulkokentillä pelattavia nelinpelejä eilen tai tänään ole pystytty pelaamaan Pariisin sateiden takia. Ja kaksinpelien toisella kierroksella parhaillaan naisten maailmanlistan ykkönen Puolan Iga Swiatek on kovilla Japanin Naomi Osakaa vastaan. Swiatek voitti ensimmäisen erän 7-6. Osaka vei sen jälkeen tuon toisen erän 6-1. Ja nyt Osaka syöttää otteluvoitosta. Hän johtaa kolmatta erää 5-3 ja siellä on tiukat paikat menossa. Ja kova yllätys muhimassa, jos maailmanlistan ykkönen Swiatek tästä vielä putoaa. Mutta siitä tuloksesta enemmän sitten seuraavassa urheiluradiossa kello 22 uutisten jälkeen. Urheiluradiostudiossa oli Simo Leinonen ja kello on nyt 12 minuuttia yli 21.